Mihin Matti tarvitsee tyynyä? Nyt on kesäkuun alku ja kuten huomaatte, tänne on treenitilaan rakennettu soittimet kasaan. Jarmo täällä tarkastelee Batmania ja Robinia aivan oikein. Nimittäin tämä on studiopäiväkirja numero 1, eli Miljoonasade on ruvennut tekemään uutta levyä. Tässä, no ei olekaan noita niitä listoja. Tässä on pieni vilaus tekstiä, mutta ei mennä eteenpäin. Uusi levy on tarkoitus julkaista vuoden 2016 alkupuolella tammi-helmikuussa jotakin. Ja alamme tänään soittamaan ensimmäisiä uusia biisejä. Tulemme seuraamaan studiopäiväkirjassa seikkailuja aina näistä harjoituksista studioon asti. Tervetuloa matkaamme!